Niin. Kello olisi tuon verran ja tässähän on tota köyhän miehen eväät niinku tulossa. Taas semmonen 5 € ruokapläjäys. Mutta joo. Tästäpä se lähtee lauantai käyntiin ja tota tähän tänä päivänä onkin sitten vähän semmonen erikoinen juttu, että tota käyvät tota ostoksilla, aika iso ostos pitää tehdä. Kun tässä on semmonen homma, että tota tää kämppä on yksinkertaisesti vaan niin saatanan kuuma, että täällä ei astmaatikko pärjää täällä mökissä. Niin tota katsotaanpa siitä sitten. Tähän niin tulee vähän autolla ajelua ja sitten lopuksi tähän videoon tulee unboxing. Niin katsotaanpa sitä asiaa sitten. Joo, tuossa niin panin tuonne keittovetteen rakettispakettien sekkaan niin keittojuureksia ja sitten tuota noin 0,5 pussia makeaa maissia. Nyt ostin tuommosia testiin, niin tota tästä tuli 0,5 pussi, niin se on suurin piirtein 4,5 desiä, jos laskee tuohon tähän mitta-astiaan, niin se on ainut variantti, mitä tähän nyt tuli lisäksi. Mutta joo, nyt voi sanoa kyllä, että on kattilaa täynnä. Tuo 2,5 litran kattili, niin tää on ihan ääriämöten täynnä ruokaa. Yllättävän paljon teki nuo kasvikset, mitä minä siihen pistin, tai mitään juureksia ne oli. Saa nähdä mahtuuko kahta. Ei mahu, varmaan mahu edes 2 astiaan. Siitähän tuli yli 3 kiloa ruokaa, kun laskee tuonkin mukaan. Huhhuh! Minä luulen, että näistä riittää maanantaille asti. Ei, riittää pidemmälle. Tiistaille varmaan piisaa näistä. Joo, niin kuin nyt on lauantai. Saattaa riittää ehkä pidemmällekin. Saapi nähdä. En nähdä, ei kovin hirveästi säily, että tuota, no, jos sitä on vielä tiistaina, niin sitten pitää alkaa tunkea jo pakkaseen niitä. Tehdä semmoset annoslaatikot sitten. Että kun napsia pannee sitten mikroon suoraan siitä. Että joo, tämmönen ruoanlaitto juttu oli tästä niin. Kellohan on 8:30 ja
minkälainen ruuhkarysää siitä toista tulee sitten. No muutenkin on nyt niin hirviä ruuhka tuolla aina, jos lähet joskus satut vahingossa alleen 4 seutuu iltapäivällä, kun ihmiset pääsee töistä pois, niin se on kyllä niin tukossa tuo niin sanottu tuo Zeppelini rampit, että jos tuo nyt edes vähän auttaa sitä asiaa, saa nähdä, että miten siinä käy. Siinä on ostos. Tuon on se kuumassa nysvääminen loppu nyt. Elikkä tässä on siirrettävä kylmäaineella toimiva tuo ilmastointilaite tänne kotiin. Katsotaanpa löydetäänkö me tuossahan on. Niin. Tosiaan tää oli verkkokaupassa. 149,90. Oikea hinta 300. Että katsotaan mitä täällä on. Että täällä on tämmönen kankki. Täällä on vissiin poistoilmaputki tai joku vastaava. Joo, semmonen. Pannaan se tuo vähäksi aikaa. Sitten tässä on tämmöstä tyroksia. Tämähän oli niin saatanan painava tämä laite, että saa mennä saatana huuto päästä, kun kävin tuolta hakemassa sen. Mikähän tämä on? Tässä on joku tämmönen muovijuttu. Mitään hajuakaan. Joo. Joo, tää olikin sitten tämmönen. Kuoret pois. No niin. Semmonen oli siinä. Elikkäpäs. Tämmönen. Käyttöohjeet. Näitähän ei yleensä näitä käyttöohjeita lujeta, mutta mä ajattelin, että tässä kokeilis. Eihän näitä saa yhdellä kädellä auki. Joo, elikkä tässä onkin tuommonen juttu, ilmanpoisto juttu. Joo, tää voikin olla sitten mielenkiintoinen temppu asentaa tuo ilmastointiputki jonnekin sitten. Mutta ei, tässä on ihan tämmöset perusjutut. Kondensioveen säilyt juttuja ja semmosia. Ikkunajutut on pantu tuolla. Ei tänä mökissä tuommosia ikkunoita kyllä ole. Sitten ihan tämmönen
Missä on suodattimet? Tässä on pestävät suodattimet näköjään tässä kamppeessa. Katsotaanpa täällä sitten. Täältä vettä. Onko nämä jo? Ehkä se on vaan tuosta. Mikäs tää auki ja putsataan. Ehkä se on sitten siinä niinku. Mutta joo, täällä on. Tämmönen. Tähän pitää ruveta testailemaan, että miten tämä toimii, tämä systeemi. Tässä on vissiin, pitäisi olla pyörätkin alla. Niin. Katsotaan, mitä tää, minkälainen juttu tästä saadaan aikaiset. Pitääkö täällä kuinka karjua sitten, kun tämä lyö päälle. Mutta joo, nyt on semmonen. Onko tässä on vissiin tota, joo, tässä on ilmansäätö nämä jutut. Ja joo, semmonen laite on. En tiedä mihin se, tuonne se varmaan pitää tota laittaa. Tai jotakin tuo poista putki. Joo, semmonen laitos tuli. Nyt voisitte sanoa, että on niin, niin kirjaimellisesti niin perse auki, että jo tilillä on ylimääräistä rahaa yhtä. Niin kuin siinä vissiin 30 jäi tilille rahaa. Että. Tässä on se hyvä puoli onneksi, että tuota, ensi viikon keskiviikkona tulee sitten päivärahaa taas. Niin mitään paniikkia. Semmosta. Minä rupean ihmettelemään tuota poistoputkin juttu, niin katsotaanpa tuo melujuttu sitten vielä tässä. Ja käyttötesti sitten tuota, sitten vaikka tuota. Joo, onhan tässä aika iso ääni. Mutta kylmää tulee ainakin, että tässä on nyt tota semmoinen juttu oli vaan, että ei tullut sopivaa kappaletta tuohon ikkunani. Siellä on nyt kalsaria ja tyynyä, mitä kaikkia siellä on, niin poistoputken tuossa reiässä. Minun siihen pitää nyt joku tuohon keksiä patentti ja sitten piti tuonne lyödä, tuonne alas lyödä, niin lisää tota, siellä on pari näytön laatikkoa. Sitten tuo aluspohja, mikä siellä alun perin oli, niin ne on nyt sitten niinku siinä pantu. Aika kova ääni kyllä on, että tota, jos tuo pitää yöksi jättää, niin joo, voi olla, että ei tuu uni tuon kanssa. Mutta joo, siinäpä on semmonen. Minä sänkyä piti siirtää. Tuo nyt jää sitten tuohon, tuo striimin tausta vähän tuollain pöliästi, mutta tota, mä luulen, että mä siirrän tuo. Siirrän jotenkin tämän systeemin nyt erillä lailla, että no joo, tämmönen on tämä hurisia täällä. Katsotaanpa kohta tämä lämpötila. No katsotaan nyt, niin täällä on 27 on täällä huoneessa lämmintä nytte. Ja ulkoanturi ei oo nytte, niin ei oo paikallaan, kun ei oo tuolla reijäsätillaan laittaa, mutta tota sillä lailla niin tota katsotaanpa tuossa, sanotaanko vaikka tuossa on nyt tota tuon verran kello, niin jos tuossa iltapäivällä kahta, että mikä on tuo tilanne tämän osalta sitten, että tota
Onko täällä yhtään jäähtynyt vai mikä tässä on? Homman nimi. Mä pan tuo, mulla on ovi nyt tuolla auki, niin mä pan tuo oven vielä kiinni. Niin. Katellaanpa sitten myöhemmin. Se ilmatesti sitten. Joo, kyllä se tippuu vaan pikkuhiljaa. En tiedä. Se on nyt ollut tuossa niin päällä, niin mitähän se on ollut? Olisiko 2 tuntia ollut nyt yhtä soittua päällä? No, mitähän se nyt? Niin 2 tuntia ollut tuossa päällä. Kyllä, se näyttää ihan hyvin toimivan. Mulla on tuo ovi ollut kiinni tuolta noin ja katsotaanpa paljonko täällä muualla kämpässä on. Näyttäisikö täällä on olohuoneessa 26 tuon mittarin mukaan ja tuonne nyt ei enää päässyt täällä ulkona, niin 23 näyttää tuo, elikkä kyllä se. Mä luulen, että jos se tuossa tiputtaa, aika ihan kohtuu kylmäähän tuolta tulle, että kun 12 astetta, niin 12 astetta tulee suurin piirtein kylmää tuolta. Niin. Minä nyt katsoisin, että ihan onnistunut ostos, että 149,90 on tämän päivän, tai niinku lauantaina tarjouksessa oli rajoitettu erä ja oikea hinta oli tosiaan 300. Sen verran on tuossa nyt otti tosiaan, kun se siinä on, kun se 25 kiloa painoa tuolle, kun minä sen kannan tuonne auttoon tuosta verkkokaupasta. Sen verran otti damakkeja, että mun nytteni niin jalat on aivan niinku olisi niinku pohkeisiin ja nilikkoihin niin rauta palikat lyöty tuonne. Ei niinku, ja sitten hyvin varovasti saa kävellä, että se välittömästi iskee tuonne semmoisen kipuaallon, niin se on kuuma tulee aina, hiki tulee, kun se iskee se aallon, niin sekään ei ole oikein hyvä. Että. Mutta joo, eiköhän nämä tämän päivän jutustelut nyt siinä. Katsotaanpa tässä, miten tämä menee sitten. Mä en tiedä, laitanko videota nyt sitten viikolla, jos tuo selkä äihtyy nyt kovin pahaksi tuossa. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Heippa tiii!